Ei voi olla totta. Hyvänen aika. Siis mitkä kalusteet. Kato mikä toi katuväri. Ei vitsi. Aivan ihana. Oi tykkää. Siis I love it. Tää on ihan samun näköistä. Se oli hauska nähdä jotenkin heidän keskinäinen dynamiikkansa, että Anssilla oli hirveä kiire nähdä kaikki heti ja Tapani oli silleen, että fiilisteli kaikkea. Mulla on vuoro mennä yhdessä vai? Vessa eikä. Ei voi olla totta. Sauna näyttää tosi upealta. Pystytään katsomaan ikkunasta ulos ja ihailemaan meidän pihaa ja lasiseinä, josta näkee myöskin suihkutilaa ja suihkutilasta olevasta ikkunasta ulos. Että se toi kyllä niin ison avaruuden siihen vanhaan kuutioon, mikä oli. Hei, siellä on muuten toi pöllötaulu. Oi, meidän pöllötaulu löysi paikan. Se pääsi kyllä nyt ihan kunniapaikalle ne meidän ihanat pikkupöllöt. Kyllä ne on odottanut. On kyllä todella upea. Makea paneeli. On mieletön. Pienestä saunasta kuin siitä voi saada näin tilava näköistä.